Minä olen vaihto-oppilas Amerikasta. Mun nimi on Clementine. Minä olen 18-vuotias vanha. Mä olen Suomessa vuoksi ja olen oikein iloinen olla täällä. Mä rakastan Suomea ja kaikki suomalaisia juttuja. Mä pidän Marimekkosta, Fazer-suklaasta ja muumista. Suomen kieli on totta kai vaikeaa, mutta minusta on hauskaa yrittää. Mä harrastan koripalloa. That's it.